Suomi ja Venäjä jatkavat Saimaan kanavan vuokrasopimusta 50 vuotta. Valtiosopimusta edeltävä aiesopimus allekirjoitettiin tänään. Kanavan vuokra yli nelinkertaistuu, mutta toisaalta liikennöintioikeus kanavalla laajenee. Stora Enson paperirullia laivattiin tänään Vuoksen terminaalissa matkalle kohti Hollantia kirkkaassa syyssäässä. Ja aurinko paistaa nyt kanavaliikenteelle muutenkin. Pitkään valmisteltu vuokrasopimuksen jatko on varmistumassa. Kanavan kautta kulkevan liiketoiminnan kehittäminen mahdollistuu, ikään kuin tulppa poistuu kehityksen edestä. Valtakunnan rajan ylitys ja Mälkiällä 16. Kiitos ilmoituksesta. 43 kilometrin kanavasta parikymmentä kilometriä on Venäjältä vuokratulla alueella. Uusi sopimus jatkaa alueen vuokraamista 50 vuodella. Vuokra-alue pienenee hiukan ja vuosivuokra yli nelinkertaistuu noin 1,2 miljoonaan euroon. Mutta varmuus jatkosta onkin nyt pääasia. Kanava kaipaa kunnostusta ja tavoitteena on muun muassa liikennekauden pidentäminen ympärivuotiseksi vaikkapa lämmittämällä. Jos kaikki toteutettaisiin, niin 30 miljoonaa euroakin olisi semmoinen satsattava summa, mitä Saimaan kanavaan menee. Saimaan ja Suomenlahden väliä kulkee vuosittain noin 2 miljoonaa tonnia tavaraa. Parhaimmillaan vesitielle voisi siirtää kumipyöriltä vielä 3 miljoonaa tonnia. Nykyisten kuljetusten lisäksi kaavaillaan jo tuntuvaa lisäystä muun muassa raaka-ainekuljetuksiin. Venäjältä tulevan pyöreän puun korvannee hake. Meillä on runsaasti mahdollisuuksia uusien liikenteiden avaamiseksi, esimerkiksi biopolttoaineissa, kierrätystavaroissa ja muissa tällaisissa tämän tyyppisissä tavaroissa. Uusi sopimus myös selkeyttää vastuunjakoa. Yrittäjien puolesta valtio maksaa tässä vuokrassa eräitä palveluita, joita Venäjän viranomaiset muuten voisivat laskuttaa suoraan näiltä kuljettajilta. Tänään allekirjoitettu aiesopimus lisää myös kanavan matkailukäyttöä päästämällä muutkin kuin venäläiset ja suomalaiset matkustaja-alukset kanavalle. Mutta vielä on odotettava, sillä sopimuksen vahvistus voi hyvinkin viedä jopa vuoden.